Nyt testataan erilaisia spiruliinajauheita. Spiruliinoissa on todellakin makueroja, joten jos joskus oot maistanut spiruliinaa, etkä pitänyt siitä, niin kokeilepa uudestaan jotain toisen merkistä spiruliinaa. Ja mä kerron kohta, että mikä näistä maistuu parhaalta. Mä aion sekoittaa näitä spiruliinajauheita banaanisoseeseen, eli mä ihan itse blendasin banaania 4 eri kippoon, koska mulla on 4 erilaista spiruliinaa tänään testissä. Okei, ensimmäinen spiruliina on tää Koron spiruliina, jota kaikki kehuu, että on tosi hyvän makusta. Mutta en ole vielä maistanut, joten tänään lähtee. Spiruliinahan on hyvä proteiinin lähde, että siinä on 60-70% proteiinia. Siinä on kaikki välttämättömiä aminohappoja, eniten leusiinia ja vähiten tryptofaania. Mä laitan 1 ruokalusikallisen spiruliinaa jokaiseen banaanisoseeseen. Tämän verran. Noin. Ja mä käytän banaanisosetta siksi, koska sen makeus vähän peittää sitä levämakua. Seuraavana on Feel Vividin spiruliina. Kolmantena mulla on Central Sunin kalifornialainen spiruliina. Tähän mennessä tässä oli kaikkein miellyttävin tuoksu. Tää on myöskin tosi tummaa. Tää ei ole niin vihreätä kuin nämä 2 edellistä. Sitten on tää Central Sunin Hawaiian spiruliina jauhe. Tuoksuu tosi miellyttävältä mun mielestä. Mutta on joo selkeästi vihreämpää kuin äskeinen. Okei. Sitten mä sekoitan ne spiruliinat sinne banaanin joukkoon. Spiruliina on semmonen siniviherä levä, että se kasvaa sekä suolaisessa että makeassa vedessä. Ja se imee sitä kasvuvedestä esimerkiksi raskasmetalleja, jos siinä on sellaisia. Jos et ole ennen syönyt spirulinaa, niin aloita pienellä annoksella, koska se on puhdistava. Eli esimerkiksi 1 teelusikallista alkuun. Ihan vaan, ettei mene vatsa ihan sekaisin. Proteiinipitoisuuden lisäksi siinä on ihan älyttömästi mineraaleja. Ja koska se on siis vihreätä, niin sitä voi käyttää vähän niin kuin luonnollisena elintarvikevärinä. Okei, hei nyt maistetaan. Eli tää ensimmäinen oli Koron spiruliina. On siinä semmonen leväinen maku, mutta aika miedosti. Seuraavana tää Feel Vividin spiruliina. Tätä mä oon käyttänyt jo vuosia, että mä oon ehkä tottunut tämän makuun. Tässä on niinku vähemmän makeutta, mutta tää on niinku raikkaampi. Sitten Central Sunin Kalifornian spiruliina, joka on siis väriltään näitä 2 paljon lämpimämpiä, eli nämä on semmosia vähän sinertäviä. Mä en maista sitä spirulinaa ollenkaan ton banaanin alta. Tää on ihan kuin joku jälkiruoka. Viimeisenä toi Hawaiian spiruliina Central Sunilta myös. Tää on mennyt tosi jämäkäksi.
Luen muuten tuolta alta lisätietoja näistä spiruliinoista. Okei, tässä on tosi erilainen maku. Vähän kuin aktiivihiili tai... Musta tuntuu, että tää on niinku todella ravinteikas ja puhdistava. Oikeesti, nämä on kaikki tosi hyviä. Nämä kaksi on semmosia hyvin samantyyppisiä niinku sinertävää vihreätä spiruliinaa. Mä en erottaisi näitä ulkonäöltä ollenkaan toisistaan, mutta maku on hiukan eri. Että Coron on pehmeämpi ja Feel Vividin on niinku raikkaampi, ehkä vähän voimakkaampi maku. Ja sitten taas nämä Central Sunin on vähän pehmeämmän vihreitä, että niistä puuttuu se sinertävyys. Ja tää Kalifornian spiruliina ei maistu ollenkaan yhtään spiruliinalta. Mutta tää Havain spiruliina oli semmonen kaikkein syvin maku. Niinku selkeästi ravinteikas ja puhdistava. Mut silti hyvä maku, siis pehmeä. Ei kuitenkaan yhtään semmonen merellinen. Ihan puhtaasti maun puolesta voittaa Kalifornian spiruliina. Mutta, koska mä monesti valitsen tämmöiset asiat terveys edellä, niin mä otan kuitenkin tän käyttöön. Kerro kommenteissa, mikä on sun lemppari. Ja ota tää mun tiliseurantaan, jos haluat tehdä lisää terveysaiheisiin videoita. Jep, mä aion syödä nämä kaikki. Spiruliinan käytössä ei ole sillain mitään ylärajaa turvallisuudelle. Mutta jos sitä spiruliinaa ei ole tutkittu, niin siinä saattaa olla aika paljon raskasmetalleja. Mä nyt huomaan, että tää Feel Vividin spiruliina alkaa hyytelöityä tämän banaanin kanssa. Sitä ei käynyt tuolle Corolle. En tiedä siis mistä tää johtuu. Mutta jos haluaisi semmosen niinku lusikoitavan smoothien, niin tää Feel Vividin on tosi hyvä siihen. Jos taas haluaa juoksevan smoothien, niin tämä Kalifornian spiruliina Central Sunilta tai sitten toi Coron spiruliina, niin ne ei jähmettynyt eikä hyytelöitynyt. Et näitä voin suositella niihin juotaviin smoothieihin. Tiesitkö muuten, että spiruliinoissa on glykosyaniinia, joka on todettu terveelliseksi ja jopa lääkinnälliseksi? Se laskee tulehdusta ja on myös antioksidanttinen, eli se suojaa hermosoluja, maksaa ja ehkäisee syöpää. Joo, tää Havain spiruliina hyytelöityy kans. Tää on todella erilainen. Tässä on jotenkin vähän semmonen savunen maku, mutta se ei ole niinku, se ei ole puhdas levä, vaan siinä on joku pieni semmonen pekonimainen. Kurkkaa kommenteista linkit.